Asaan kaikki kritskimenikset, minä olen te kritskien vuorossa Hellinen Sellin ennakko. Tuo hurja häkki helvetti, mitä me olemme aina odottaneet. Mutta nykypäivänä sitä valitettavasti käytetään niin usein, ja varsinkin Savannilan aikana, että se on vähän menettänyt sitä arvoa, kuten olen edellisenkin vuosien Hellinen Sellin videoissa muistaakseni todennut. Eli jälleen on se aika vuodesta, kun pidetään tämä traditionaalinen Hellinen Sellin pay-per-view. Ja tällä kertaa tätä tapahtumaa mainostetaan. Triple main event. Kyllä. 3 main eventtiä. Meillä on nyt yhden illan aikana 3 Hell in a Cell-ottelua. Joka on mun laskuissani tosi paljon yhden illan aikana. Se tulee niinku tavallaan koko vuoden Hellinen yhdessä rysäyksessä. Se on mun mielestä vaan yksinkertaisesti liikaa. Hellinen Cellissä tänä vuonna otellaan 3 ottelua 3 eri mestaruudesta. WWE Universal Championshipista, WWE United States Championshipista ja viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, WWE Raw Women's Championshipista. Kyllä! Ensimmäistä kertaa koskaan WWE:n ja Pro Wrestlingin historiassa, jos nyt oikein tiedän ja muistan, naiset ottelevat Hell in a Cell-ottelussa. Mutta siitä sitten päästään myöhemmin nyt, ja siihen mä haluan päättää tämän ennakkokatsauksen tähän naisten Hell in a Cell-otteluun. Kortissa muutama tosi mielenkiintoinen ottelu, muutama vähän sellainen ei niin mielenkiintoinen ottelu, mutta lähdetään sitä nyt sitten hieman purkama ja ensimmäisenä otetaan käyttöön, koska tapahtumassa on 2 naisten ottelua, otetaan se, aloitetaan ensimmäisenä naisten ottelua ja päätetään naisten otteluun, eikö onkin hieno rakenne. Eli Dana Brooke ja Bailey. Eli tää feudi on nyt ollut käynnissä sitten Roossa ja jotenkin niinku mä vaan en tällä hetkellä nyt valitettavasti tästä juonikuviosta kovinkaan dikkaa. Tässä on niinku tavallaan on hyvä rakenne. Tämä on looginen tämä feudi. Mutta tässä on yksi sellainen iso ongelma. Se on vähän niinku sellainen, tiettäkö, sellainen vähän niinku täytettä. Ei niinku mitenkään kovin tärkeä. Koska sä et ole kiinnostunut välttämättä näistä painijoista. Ja se tuntuu tosi kurjalta sanon esimerkiksi Baileyn kohdalla. Mutta mulle Bailey, tämä päärosteri niin kuin runinsa aikana, niin hänen osakkeensa on kyllä niin kuin laskenut tosi paljon. Joka johtuu kyllä varmasti vain siitä, että hän on vähän niin kuin sellaisessa tiettyjen pienessä limpossa. Ne hahmonsa ei ole läheskään niin kuin niin sellainen, mitä NXT, se mihin se niinku tosi helposti tarttuu ja koko yleisö on positiivisesti mukana. Tää on vähän niinku sellainen niinku jotenkin laimeampi versio. Se on tosi sääli. Ja mun mielestä yksi isoimpana syynä on kyllä se, että miten tätä Baileya on niinku puukattu ja minkälaisia promotuksia Baileylle on suotu. Niin ne ei oo ollut ehkä kaikista parhaimpia hänen haamonsa kannalta. Dana Brooke. Kyllä mä niinku hiilihahmona siitä tykkään tosi paljon, mutta kehässä hän tarvitsee niinku tosi paljon vielä lisää niinku taitoa. Ei niinku todellakaan mikään taitavin kaveri siellä kehässä tällä hetkellä. Joten kun nää laitetaan yhteen kehään, niin en mä usko mitään ihmeellistä matsia saavan aikaiseksi. Tosiaan Brooke pisti Baileyn kasahan, sai vähän niin sanotusti loukkaantumista tonne olkapään seudulle. Voittaa näin Baileyn niinku Roossa ja siellä oli justiin sitten niinku kun Bailey oli Sashan puolella, kun siinä mestaruusottelussa, minne Sasha voitti Charlottelta mestaruuden, niin sitten se, siitä ei Dana tykännyt ja sitten siitä se niinku lähti tämä niiden kihelmöinti käyntiin. Mutta kyllä niinku sanotaan suoraan, että ei ole mikään sellainen niinku kiinnostavin ottelukortis todellakaan tämä ottelu ja se on valitettavaa, mutta minkä sille voit? Ei ainakaan mun silmissä hypeä nosta. Ja toivotaan, että Bailey tämän vie, koska kyllä mulla on silti sellainen joku tunne, että tämä naisten rosterin roos on jotenkin tosi kapea. Siis siellä on tavallaan niin kuin tosi hyviä painijoita, mutta siis se on silti kuitenkin tosi kapea. Ja kun taas vertaa SmackDownin puolelle, siellä ei välttämättä ole niin paljon taitoa. Mutta siellä on asiat todella hyvin siinä naisten divarissa verrattuna Raw.
ennen kuin lähdetään mestaruusotteluihin, niin vielä on yksi tag team -ottelu kortissa ja se on Enzo Amore, Big Cass vastaan Luke Gallows ja Carl Anderson. Tässä on kyllä niin kuin mä itse kokisin, niin kuin, että tässä on hyvä tällainen täytefeuri niin kuin tuonne joukkojen mestaruusfeurin alapuolella. Toki tässä on niin kuin jotenkin tuntuu siltä, että klubi on vähän niin kuin menee tällä tavalla. Se on niin kuin sellainen sydänkäyrä, että mennään ylös alas. Pidetään niitä erittäin vakavina päässeinä. Toisella päivänä ne voi olla täysin hupijoukkue. Niin se niin kuin jotenkin se niin tavallaan tietty sellainen suunta ja sellainen niin kuin identiteetti herralta puuttuu. Carl Anderson on kyllä niin kuin just niitä heppuja tällä hetkellä tuossa tag team -kuvioissa niin kuin klubin puolelta, että aina otetaan pinnaus vastaan. Ei se Gallows siellä häviä, mutta Anderson siellä häviää. Voi, olisi ehkä parempi ollut säilyttää klubi kokonaan yhtenäisenä, eikö erottaa Stylesia ja Andersonia ja Gallowsia toisistaan toisiin brändeihin. Enzo ja Big Cass taas on niinku todella overreita. Mä en niinku edelleenkään löydä heistä sellaista, niinku mä tosi niinku hyvällä fiiliksellä heitä kattelen ja uskon, että ne ihan hyvän matsi saa aikaan klubia vastaan. Ja tää on ehkä sellainen potentiaalinen niinku hyvän mielen ottelu tuolla alakortin puolella tai johon näin isojen otteluiden välissä, koska ihan oikeesti niinku joku Enzo Amore ja Big Cassin entranse osaa yleisön todella kuumaksi. Niin uskoisin, että tästä ottelusta ei ainakaan tunnelmaan puhutu. Että tavallaan niin kuin jos sitä miettii, jos halutaan Enzo ja Big Cassia niin nostaa koko ajan lähemmäs tuota tag team -mestaruuskuvia, niin ehkä mä toivoisin, niin kuin, että samalla myöskin klubille kävi, että niistäkin tulisi edelleen pysyisivät relevantteja, eikä ne menisi niin kuin sitä sydänkäyrän vauhtia. Niin tästä nyt klubille voitto, tavallaan tai toisella, ja annetaan feudin jatkua. Toki tämä voi olla, että nämä molemmat joukkueet sitten löytyy sitä Raw Survivor Series -tiimistä, mikä sitten käydäänkin siellä marraskuun puolella. Mutta mä ennakoin klubille voittoa tässä matsissa. Ja kun joukkojen divariin päästiin, niin mennään nyt siihen joukkojen mestaruusotteluun. Lopulthan nyt sitten näistä niin kuin ennakon matseista niin on mestaruusottelut. Eli nyt on vuorossa WWE Tag Team Championship, tai sanotaanko WWE Raw Tag Team Championship. Nyt ei vastaa Cesaro ja Sheamus. Ja Cesaro ja Sheamus on nyt se odd couple. Mick Foley pakotti heidät yhteen. Hän antoi heille mestaruusshotin. Pitkä ja kova, no sen seitsemän, kuka voittaa sen sarjan, paras seitsemästä sarja. Ja sitten siinä kävikin se tasapeli ja nyt he on niin kuin laitettu yhteen ja nyt ne on niin kuin toistensa kurkussa, mutta pitää tulla toimeen keskenään ja Cesarolle hurrata ja Sheamukselle buuata ja nyt koko ajan katsotaan, että kuinka tämä toimii. Eli sellainen hyvin klassinen tag-tiimi, mitä on aina välillä nähty näissä juonikuvissa, että joukkoja, jotka vihaa toisiansa, mutta kuitenkin yrittävät rakentaa niin kuin sitä luottamusta keskenään ja pärjätä siellä tag-tiim-divarissa. Sinänsä niin kuin hyvin klassinen joukkue. Eikä mulla sitä niin kuin mitään vastaa ole. Siis mun mielestä tää on niin kuin erittäin mielenkiintoista ollut seurattavaa, miten he pärjäävät. New Day. No, New Day on New Day. Edelleen viihdyttävän sakkia, joka nyt valitettavasti pyörii pikkuisen kehää. Että kun se face-turni tehtiin ja mitä pidemmällä on menty, niin onhan se vähän sellainen tilanne ollut, että nyt ei ole tavallaan se pää saanut enää mennä siitä kuorestansa pois. Miten ne oli sitten niin kuin tavallaan niin kuin pahiksina? Siellä se tuli paljon enemmän sellaista niin sanotusti rankempaa huumoria. Facenä se on vähän enemmän sitä, tiedättekö, sellaista niin kuin pikkutuhmaa ja vedetään catchphraseen perähän ja se ei ehkä välttämättä ole niin enää sellaista viihdyttävää ja sen takia mä jotenkin toivoisin, että niiden mestaruusuni on hyvin pian loppusi, mutta jotenkin sellainen silti tunne on, että nyydeistä halutahan se, kuka on ollut pisimpään joukkueen niin kuin pisintä mestaruuskautta. Ja sehän on tällä hetkellä niin kuin heillä tähtäimessä, näin mä oon ainakin käsittänyt ja näin myöskin niin kuin selostustiimi on antanut koko ajan, että he ovat koko ajan lähestymässä siihen pisimpään tag-team mestaruusruniin. Mutta tää ottelu käytiin jo maanantaina Roossa, mitä mä aina kritisoin pikkuisen, että nää käydään just ennen pay-per-viewtä niin kuin non-titleina. Siitä mä en henkilökohtaisesti oikeastaan tykkää, koska niin kuin
tämä parivaljakko, mikä tässä kehässä on, nämä voi saada aikaan oikeasti mielettömän kovan matsin. Ja se sai jo Roossa sellaisen matsin aikaa, niin mulle tää on justiin sellainen, tiedätkö, että jos et oo kattonut Roo-ottelua, niin eihän sulla sitten ole mitään ongelmaa. Sä, tähän tulee sulle, että wow. Mutta mulle tulee justiin taas esiin se, että mä ehkä vähän tuun katsomaan turhankin sellainen, että mä oon vähän jo tätä nähnyt, mitä uutta ne voi keksiä. Niin se voi saattaa verottaa mun katselukokemusta tää ottelu. Mutta tässä on niin taitava kaveri kyseessä, että mä uskon, että tää voi olla sellainen illan yksi parhaimmista ottelusta. Ainakin se Roon ottelu antoi sellaiset kuvat. Ja kyllä mä silti veikkaan, että New Day vie, ja ne tulee viemään sen pisimmän mestaruusrunnin joukkueen mestareina koskaan tittelin haltuunsa. Cesaro ja Sheamus, ne häviää tässä nyt johonkin omahan kommunikointijuttuun todennäköisesti. Näin mä uskoisin. Ja ehkä sitten tätä ei tässä sitten käy joku justiin, tiedättekö, että tässä vahingossa käy joku diskauslopetus, että Cesaro ja Sheamus on voittamassa, mutta toinen vahingossa aiheuttaa saman aikaan, kun ne voittamassa sen diskauksen, jonka takia sitten he ei voita mestaruuksia. Tässä on vähän sellainen, niin kuin, mä veikkaan tässä sellaista vähän sekavaa lopetusta. Ja no, näistä kahdesta tag-team-ottelusta ehdottomasti tämä on niin kuin, ainakin näin paperilla katsottuna varmasti laadukkaampi painimatsina. Ja tätä mä ihan mielenkiinnolla odotankin. Joten lähdetään siitä liikkeelle, että mahdollisesti New Day tämän voittaa tai sitten Cesaro ja Sheamus voittaa. Mutta jos Cesaro ja Sheamus voittaa, niin ne ei kuitenkaan mestaruuksia voita. Näin mä niin kuin sen laskisin tämän matsin, miten tämä tulee menemään. WWE Cruiserweight Championship on pelissä TJ Perkins vastaan D. Brian Kendrick. TJ Perkins, ehkä maailman hienoimpia entraisen biisejä näin tällaiselle 8-bitti, 16-bitti chiptunen musiikin rakastajalle. Aivan siis sellaiset Megaman-vibat tulo siitä biisistä kuin olla ja voi. Mutta ehkä mä en silti siitä tykkää, että hänen koko hahmonsa niin kuin, tavallaan niin kuin, täysin niin kuin, promoissakin pikkusen tulla saa sitä videopelinörttiyttä koko ajan esille. Onhan se ihan, niin kuin, ihan hienoa tällä, mutta ehkä se ei välttämättä ole ihan parasta tuoda niin kuin, niitä asioita niin kuin, promoissa esille, Extra Life ja sun muita. Mutta siis tämä entrance on yksi parhaimmista ja mä tykkään TJ Perkinsistä niin kuin painijana, siis tosi taitava. Ja Brian Kendrick on myöskin oma hieno hahmonsa, sellainen veteraani, joka niin kuin viimeisessä roossa oikeasti toivoi, että hän niin kuin haluaa luovuta mulle se mestaruus. Hän tarvitsee sitä mestaruutta, anna kiltti se minulle jo nyt. Että se on niin kuin todella myöskin sellainen, sanotaanko, niin kuin hän niin kuin haluaa sen mestaroiden itsellensä keinoin. On niin kuin, se on vaan kaikki keinot varmasti sallittu. Ja mä uskon, että tää on jopa vielä parempi ottelu kuin mitä nähtiin Clash of Championsissa. Tosi taitavaa painia. Kyllä sellainen divisiona toisaalta mun täytyy kyllä se sanoa, että on vähän jotenkin sellainen köyhä. Siinä ei ole päässyt kovin niin kuin esille niin kuin hahmot muuta kuin ainoastaan ehkä TJ Perkins ja Brian Kendrick. Muut on vähän vielä siellä niin sanotusti taustalla, ne vetää sellaisia otteluita, ihan niin kuin ok, hyviä otteluita, mutta niihin ei pääse niin kuin tavallaan sisälle, koska sä et niitä hahmoja sinänsä niin kuin kykene tunnistamaan. Toisaalta mä tykkään tässä siinä mielessä, että tää on niin kuin tehty vähän sellaiseksi kilpaurheilutyyliseksi, kätellähän ennen matsia, jos kätellä ja niin edelleen. Mutta kyllä mä silti uskoisin, että Perkins tämänkin vielä tuloa viemähän. Toisaalta olisi se hienoa niin kuin antaa Brian Kendrickille se yksi sellainen, koska hän on kuitenkin lajinsa veteraani ja mä itse dikkaan tästä hänen hahmostansa tosi paljon. Hyvää teknistä lentävää painia tullaan niin varmasti näkemään ja yleisö dikkaa. Tää voi olla hyvinkin yksi illan ehkä jopa avausotteluitakin, kun mitä mietitään sitä korttijärjestystä, koska no, onhan se ollut vähän erikoinen erillisissä tapahtumissa nämä matsijärjestykset, ainakin niin kuin mun näkökulmasta katsoen. Sitten ne Triple Main Eventin perkaukseen. Otetaan sieltä nyt ensimmäisen sitten WWE United States Championship-ottelu Rusev vastaan Roman Reigns. Ja onhan tää nyt edelleen niinku kumma juttu. Niinku mä koen edelleen tämän feudin siten, että Rusevin ylipäätään hahmona, että mehän niinku, jos ei se olisi ulkomaalainen, niin moni hänen tekoistaan ja tempuistaan voisi, kun jos kääntäisi roolit toisinpäin, niin se olisi kyllä hyvin face-mäinen hahmo. Mutta kun hän on ulkomaalainen,
niin siitä pystyy niin kuin tosi helposti tekemään hiili, mutta siis sellainen niin kuin hänen kuvaa on jotenkin jäänyt, että no eihän tyttö Rusevi ehkä tässä välttämättä se niin kuin tavallaan se feudin niin kuin se pahis kuitenkaan ole. Mä itse esimerkiksi koen, että tämä feudin pahis on Roman Reigns ollut monessakin tilanteessa, mutta hänelle silti hurrataan. Tää justiin nää Lanan ja Rusevin niin kuin hääkuvioiden koheltamiset ja sun muut, tai sitten kun tässä otettiin nää perheet esiin ja tällainen, niin siis jotenkin sellainen niin kuin itselle jäänyt sellainen tunne niin kuin itsestä, että tässä niin kuin tavallaan Roman Reigns on kuvion pahis, vaikka hän onkin kuvion hyvis. Mutta kolme hellinäseen otteluja, se on mun mielestä liikaa, ja mä veikkasin, että tää on niistä se ensimmäinen hellinäseen ottelu, mikä niistä tullaan käymään. Ja koska on kolme hellinäseen ottelua, niin onhan se, se on tosi haastavaa. Haastavaa tehdä niin kuin niistä erilaisia matseja, nähdä erilaisia juttuja ja tällä lailla, niin mä ehkä epäilen, että tää on näistä kolmesta se Balls to the Balls-tyyliin, koska se sopii parhaiten näille kahdelle. Mun mielestä heille ei sovi pitkä taistelu. Se menee mun mielestä jo liian puuduttavaksi katteluksi. Mä haluaisin enemmänkin, että nyt mennään täysillä, vaikka se 15 minuuttia maksimissaan. Ja katsotaan, kumpi selviää häkistä voittajana. Ja kyllä jos se on Rusev, niin se on kuulkaa mun mielestä iso yllätys. Mutta jotenkin siis tunnen, että Roman Reigns tämän silti tuloa viemään, mutta me nähdään kuitenkin kovaa ja hellinäisen ottelun, niin näillä kuitenkin se kemiä pelaa, jos näillä ei anna liian pitkää ottelua. Sitten otetaan käsittelyyn WWE Universal Championship-ottelu Seth Rollins vastaan Kevin Owens, joka on ollut kyllä niinku kuvioltaan, siis mä tykkään Kevin Owensista ja Chris Jerichosta, eli tästä pitää ottaa myöskin mun mielestä huomioon Chris Jericho, koska Kevin Owens ja Chris Jericho on tosi kovasti lyöttäytynyt kimppahan. Best Friends. Ja sitten Jerichola on mukana se List of Jericho, joka on tällä hetkellä yksi overeimmista asioista koko WWE:ssä. You just made a list! Niin. Tämä on siinä mielessä niin kuin mielenkiintoista, että koska niin kuin heidän välillä, joko se sitä koko ajan tiisataan, että ne, niin kuin Kevin Owens ja Chris Jerichola tulee se välirikko ja nähdään myöskin niiden se mestaruusottelu, kuvittelisin näin. Seth Rollins ei ehkä vieläkään ole mun silmissä sellainen niin kuin täysin sellainen niin kuin ehkä, olisiko sanonut firman ykkösnaama niin kuin Roon puolella. Siinä vielä puuttuu sellaisia elementtejä, mitä mä haluaisin nähdä. Esimerkiksi nähdään sen face-promot, mihin se on niin kuin vetänyt Sparkle Crotchia ja jotakin tällaisia. Mulle tulee justiin mieleen se, tiedättekö, että kun Vince keksii siellä sitä promoa, että nyt keksinkin jonkun oikein hyvän kirja. Tämä on ihan samallaan niin kuin se Roman Reigns'in teiter, että se, sä sanot nyt se Sparkle Crotchia ja sitten mä nauran siellä sinne rintaan. Niin. Siis vähän ehkä menty justiin, tiedätkö, siihen, mikä on niin kuin EV:ssä helposti facepainen ongelma. Mennään siihen vitsin heittelyyn. Ja sitten sieltä ei saada sitä, niin kuin sitä parasta juttua irti. Tässä myös sitten pitäisi ottaa se kokonaisuus myöskin esiin. Eli sieltä taustalla on tietysti Stephanie McMahon ja Mick Foley. Ja siinä on tietysti se, että Seth Rollins pitää niin kuin Stephanie, että siellä on niin kuin jonkinlainen salaliittoteoria, minkä avulla niin Kevin Owensia pidetään mestarina. Siinä on Triple H laitettu mukaan. Ja sitten Mick Foley on vain sellainen nukke tässä koko hommassa, jota sitten niin kuin Stephanie ja Triple H tekee tällä tavalla. Niin sehän pitää sekin muistaa ottaa huomioon. Et, siis joo, kyllä ihan ok, hyvä kuvio, mutta jotenkin siis silti edelleenkin, niin kuin, tiedätkö, että kun Roossa, niin tällainen monipuolinen kuvio on. Mä tykkään, että näin on, mutta siitä, niin kuin, se vaatii tosi kovaa ja hyvää toteutusta, että se toimii, että siitä tuu sellainen, tiedättekö, vähän, että onks tää nyt kuitenkaan ihan niin kuin, paras tapa. Että ei tuu sellaista vähän niin kuin, että no, en mä nyt ihan niin kuin noin tätä olisi halunnut, tai niin kuin, noin niin kuin, tuntenut, tai jotenkin, että menee vähän niin kuin ohi korvien. Mä epäilen, että tää on näistä Hellinesel ottelusta se pisin ottelu, hitain matsi, jossa pillataan tätä ottelua. Tää voi olla oikeesti loppupeleissä niin kuin näistä se heikonkin. Niin mä en välttämättä Clash of Championsin Seth Rollins Kevin Owens ottelua pitänyt mistään mikään maailman erikoisena. Se oli mun mielestä liian pitkä. Ja se jotenkin niin kuin vähän laahas, joka pääsi vasta lopussa niin kuin käyntiin. Mä vähän pelkään, että ne tekee taas saman virheen tässäkin. Mutta molemmat on sellaisia painoita, jotka vois tehdä jotakin todella hullua siellä häkissä. Ja näin mä uskon, että jotakin sellaista tulee myöskin tapahtumaan. Mikä on Chris Jerichon rooli, sitä me emme tiedä. Hellinäsel häkit, ne on yleensä aina niitä, että pidetään ne muut paineet ulkopuolella. Mutta tässä mä jotenkin voisin jopa kuvitella, että jotakin tapahtuu. Joku tulee jostakin ja tekee jotakin. Olkoon se sitten
Stefania tai Chris Jericho tai jopa Triple H, koska mä kuvittelisin, että jossain vaiheessa tää iso nenä Triple H tekee niinku vähän pidemmänkin paluun tonne päärosterin puolelle taas kerran hahmona. Viimeisenä otan käsittelyyn sitten tää naisten mestaruusottelu Charlotte ja Sasha Banks. Hellillisen ottelu, first time ever. Kova on asia mun mielestä, se on hieno asia, että päästään naiset häkkiin. Se on loistava asia, mutta tässä on nyt muutama sellainen pointti, mitä mä haluan tuoda heti esille. Miksi mä en tästä kuviosta tällä hetkellä tykkää? Niin siinä on muutama asia, miksi mä en tykkää. Ensinnäkin, tää ratsastetaan kokonaan täysin sillä, että nyt tehdään historiaa. Kyllä, me tehdään historiaa, mutta mä en halua, että Hell in a Cell-ottelun tarkoituksena on, että tehdään historiaa sen takia, että sinne päätään naiset häkkiin. Se on niinku joku palkinto naisille, että pääsette näyttämään taitonne häkissä. Häkissä, mihin on tapahtunut kaikkea. Shane McMahon on lentänyt WrestleManiassa niin selostuspöydistä läpitte. Siellä on tapahtunut ja vedetty Cactus Jack häkin läpi, Mankind on lentänyt, kaikkea tuollaista. Se on niinku viimeisin paikka, mihin halutaan otella. Mutta nyt tää on niinku vähän tällainen, no tää on teille palkinto. Niin mä en yhtään siitä ole tykännyt, siis että tän niinku tarkoituksena on niinku, että tehdään historiaa sen takia, että se on niinku, tehdään historiaa. Me tehdään mun mielestä, tästä tehtäis todellakin historia, jos tänne oltais jouduttu, tänne oltais pakotettu. Tähän otetaan sitten kaikki hellinesellinen kuviot, kuinka vaarallinen tämä on, kuinka sadistinen tämä on, kuinka tämä muuttaa sun ajatusmaailmaa, kuinka tämä, sä et oo entisensä, kun sä oot käynyt hellinesellissä. Ja varsinkin nyt, kun tää on ensimmäistä kertaa, kun naiset sinne menee, niin mun mielestä tässä olisi niinku aivan loistava paikka ottaa kaikkia näitä aspekteja esille, mutta se on jätetty täysin niinku taka-alalle. Muutamia kertoja kyllä jo otettu esille, mutta se on enemmänkin ollut sitä, että Mick Foley on tullut ja nyt tehdään historiaa. Nyt tehdään historiaa. Naiset on ensimmäistä kertaa Hell in a Cellissä ja se on historiallinen hetki. Se on niinku palkinto tosiaan. Ja mä en siitä tykkää. Koska ei Hell in a Cell oo palkinto. Se on viimeinen asia, jonka sä annat niinku palkinnoksi. Mun mielestä. Joo, me ottelemaan Hellin ja Selliin. Voi että ku kivaa! No ei se ole kivaa. Toinen mikä mua vähän pelottaa tässä, niinku, että nyt kun täällä tehdään nyt sitä historiaa, niin yritetään liikaa. Ja kun tiedetään mitä Sasha ja Charlotte, jos ne yrittää liikaa, niin silloin saattaa tapahtua jotakin sellaista, mikä on vaan oikeasti vaarallista. Ja tässä on niinku se pelkona se, että ei ne vaan ihan oikeasti pistä toisensa toimintakyvyttömäksi halvaan ota toisensa, että pahimmassa tapauksessa kuollaan sinne käkkiin. Mutta kyllä mä veikkaan, että tässä nähdään ne ehkä ne niin sanotusti tavallaan kovimmat spotit, suurimmat spotit, kun tehdään sitä historiaa. Historia. Tosi ikävä tätä niinku tällä sanoa, koska mä rakastan, että nää sinne laitetaan, nää ansaitsee sen mahdollisuuden, mutta mä en halua, että se kuvio tarkoittaa silti sitä, että se olisi niin kuin, että sinne jes me päästiin, vaan se pitäisi olla, että voin perre, me sinne jouduttiin. Jos kaikki menee hyvin tässä ottelussa, eikä yritetä niin kuin jotain liikaa, ettei mene mitään pieleen, niin tää on varmasti illan ehkä muistettavin ottelu, illan paras ottelu, mutta jos tää menee sinne, siihen kategoriaan, että yritetään liikaa, sattuu jotakin, niin sen jälkeen tämä oikeasti tätä voidaan ajatella, että voi miksi näin tehtiin, apua. Ja mun veikkaus on, että tämä on joko ihan ensimmäinen tai sitten illan viimeinen. Ihan sen takia, että koska jos tämä on sinne keskelle laitettu, niin ihmisten kiinnostus käyrä menee tänne. Se pitää olla joko siellä ihan lopusta ihan alussa, jompi kumpi. Näin mä sen itse niin kuin ajattelisin katsojan näkökulmasta. Se kumpi tämän vie, niin mä uskoisin edelleen, että Sasha tämän veisi, mutta mä en tiedä silti, että onko Sasha. Mä pelkään sitä, että siellä ajatellaan Sassasta sitä, että se on liian pieni, liian loukkaantumisherkkä nainen. Mikä aina on vähän sellainen, tietty, kun sellainen on mestarina. Niin kuin jos manager nyt jaettaisi näin, niin sitä ei välttämättä tiedä, kuinka on sitä uskaltaa pitää mestarina. Mutta mä toisaalta, että jos nyt taas pallotellaan, niin sekin olisi kyllä tavallaan kyllä vähän väärin.
Tässä myöskin tehdään se, että katkaistaanko nyt Charlotten pay-per-view-poittoputki tässä tapahtumassa. Sekin on niin kuin tässä niin kuin sellainen asia, mitä tässä mietitään. Mutta tota niin mä lähden veikkaukselta Sasha tämän vie, ja tää voi olla todella ikimuistettava ottelu. Mutta siinä just niin, että tää voi olla myöskin jollain, voisikin väärällä tavalla ikimuistettava ottelu. Kokonaisuutena Hellin ja Sellin, ja siellä on muutama tosiaan ottelu, mikä ei mua niinku se Dana Brooke Bailey nyt ei mikään sellainen maailman kiinnostavin oo. Sitten tota, no Klubi ja Enzo Amore ja Big Cass on sellainen semi-OK. Hellin ja Sellin ottelusta erityisesti naisten ottelu kiinnostaa ehkä eniten. Ehkä pahin pelko flopille on yllättäen siinä äänestaruusottelussa. Mä en tiedä miksi, mutta mulla on sellainen tunne, että siitä tehdään liian hidas ja liian rauhallinen matsi niin flowna. Mutta tota niin ne mikä saattaa olla tosi kova yllätyksiä se joukkueen mestaruusottelu, naisten ottelu ja Roman Reigns Ruse. Mikä on teidän fiilikset Hellin ja Sellistä? Mitä mieltä ylipäätään sitten ootte, kun nyt on 3 Hellin ja Selliä illan aikana, niin onko se ylipäätänsä, onko se liikaa? Ja miten nykyään tätä häkkiä pitäisi tällä niin kuin nykypäivänä käyttää, että onko se niin kuin kärsinyt sen inflaation niin kuin totaalisesti? Mä niin kuin itse esimerkiksi mietin taas niin kuin WrestleMania Hellin ja Selliä, niin se oli todella tavallaan kuitenkin brutaali. Se tehtiin niin eri tavalla, niin se verrattuna moneen muuhun häkkiotteluhun taas. Kun taas sitten tietysti, jos mä menen vuosia taaksepäin, minne oli muutama sellainen Hellin ja Sellin viisit oikeastaan melkein täysin, miten tuo ottelu tulee menee rakenneeltaan, mitä siinä tulee tapahtumaan. Niin nyt kun näitä on 3 illas, niin kyllä mä ehkä silti voisin, no, nyt kun miettii loppupeleissä, niin siinä on 3 täysin erilaista, me ehkä matsin rakennetta, mitä lähdetään tekemään. Mutta seuraaviin videoihin. Tässä oli tämä ennakko Hellin ja Sellistä, ja se käydään nyt sitten poikkeuksellisesti kellon aikaan niin, että 1:00 alkaa pre-show ja 2:00 alkaa pääshow, koska meillä Suomessa siirrettiin talviaikaa. Mikä on mun mielestä, niin kun nyt kun tähän talviaikaan siirrettäisiin, mä toivoisin sinne päättäjille esimerkiksi, että nyt tästä nyt ei siirryttäisi enää ikinä kesäaikaa. Se on perseestä mennä taas tuntia eteenpäin. Mäpä haluan mieluummin pysyä tässä talviajassa. Se pyvä mun kropalle, mun mielelle, mun kaikellekin tulee paljon parempi. Mutta se kesä ja talviajoista. Että Hellin ja Sellin nyt tulevana sunnuntai maanantai vastaisen yönä. 1:00 pre-show, 2:00 itse päälähetys. Ja päälähetys loppuu sitten siellä 5:00 tienävillä. Oikein hyvää jatkoa teille jokaiselle. Nähdään seuraavissa videoissa. Se on morjesta. Moi!